Ai että, miten mukava pääsee kuvaan video, kun on yksin kotona, ketään ei ole kotona. Ottakaa ihan hetki, joku on tuossa ovella. Moro vaan taas kaikille, se olisi Hyra täällä ja tänään me pelataan Fears to Fathom Episode 1 Home Alone. Tästä on siis kauhupeli. Missä sä olet yksin kotona. Sen enempää mä en oo ihan varma, että missä mitä tässä tapahtuukaan, mutta tää on kuulemma ollut tosi hyvä. Fears to Fathom, episode 1, Home Alone. July 12th. Eli 12. päivä. Heinäkuuta? Joo. Eli nämä pelit siis, jokainen episodi perustuu Redditissä kerrottu johonkin kauhuexperienssitarinaan. Eli mitä joku on kertonut, ns. Sille on käynyt. Eihän se aina totta kai totta on. Me ei voida tietää, että onko se totta. Tämän pelin tekijä Rail on sitten ruvennut, tai Rail on ruvennut tekemään pelejä niistä tarinoista. Tässä on meidän ensimmäinen peli, missä me ollaan yksin kotona. Mä en nyt lukenut näitä yhtään, mutta... Jotakin, että olen yksin kotona. Muut perheenjäsenistä on muualla, oh my god. Okei, eipä pompita siinä. Herättiin sängystä juuri. Hälytykseen, mikä kuulosti ihan joltain palohälytykseltä. Tai jotain. Ihan hullumusa. Miksi mä toistan aina itseäni? Se on hyvin häiritsevää. Paljon kello? Kello on... No... Okei, tässä pelissä ei voi hyppiä. Voi hemmetti. 8.03. Kello on 8:03. Taitaa olla illasta, koska ei ole hirveästi tapahtumista täällä. Vaan yksi auto menee. Yleensä 8:00 voisi luulla, että olisi tosi paljon ruuhkaa, nimittäin aamusta. Kaikki menee töihin. Ja me herättiin jostain syystä yöllä. Okei, hei, mitä me voidaan painaa? Mä mentiin tekemään läksyjä. Mulla oli kotiläksyjä tälle yölle. Ei kun se kertoo silleen tarinan niin kuin perspektiivistä. Mulla oli kotiläksyjä siinä yönä. Mutta... Sanoin, että mun täytyy mennä syömään jotain ensin. Meillä on nälkä. Nälässä ei hommia tehdä. Hyi. What was noise? Okei. Mitäs täällä on sanottu aikaisemmin? Hetkinen, milloin te tulette takaisin siis? Me tullaan maanantaina takaisin. Enkö kertonut eilen? Cool. Nuku ajoissa. Toivottavasti tuutte sen Xboxin niin kuin lupasitte. Siis jos te saatte sen alennuksen. Onks mä kuttu Masonin ja Joshin tänne niin kuin yöks? Kotiläksyä varten tietenkin. Totta kai sä voit. Soita mulla jos sä tarvit jotain. Muistathan varmista, että se on ne. Ennen kuin avaat oven. Kato vaikka ikkunasta. Pidä huolta. Selvä äiti. Isä ja minä tulemme takaisin sunnuntai-iltana. Miksi sä olet niin vainoharhainen? Äiti, mä oon 14. Mä varmaan otan pienet nokoset tästä. Varmaan tilaan vähän pizzaa, jee. Ei tarvi tilata mitään, mä tein sulle jo lasagnea. Kato vaan jääkaapista, okei. Mason. Jou. Tuutko Jessican luokse huomenna? Joo, Joshikin on kai tulossa. Entä sä? En mä tiedä. Mikä homma? Etkö sä aikonut nähdä sitä eilen? Se ei tullut sinne. Ei sitä kiinnostanut. Se on ihan niinku, että mulla ei oo mitään väliä sille. Miten tää pitäis suomentaa tää vitsi, ei perhana. Anyway, joo, skipataanpas tänään. Mites kemia? Hitto, mä unohin ihan täysin tehdä sen tänä yönä. Samaa. Vanhemmat on poissa tän yön. Haluatteko te tulla tänne meille? Voidaan pelaa Mario Karttiakin myös. Mä kerron sitten, kun tiedän. Okei, soita Joshille myös. En voi luvata vielä mitään. Mulla on ehkä vähän suunnitelmia. Siellä on Jeesus. Okei. Täällä on vanhempien huone. Älä kysy multa miksi, mä menin saman tien mun vanhempien huoneeseen. Siellä oli koira. Cool. Okei, täällä on pimeätä, I don't like it. Miksi mä saan valoja päälle? I don't like it. Otako sen kiinni? Thank you. Okei, alakertaan. Täällä ei tapahdu vielä mitään. Mutta hitto, että mua kriippaa jo nyt. Täällä on olohuone. Mikä tää musiikki on? Come on. Miks mun vasen käsi tökkii? Siellä on elohiiri. K-
kauhuleffa vielä. Ei jummi jummi. Ei, miksi sä oot noin limanen? Jeesus, sä et oo nukkunut niinku 3 päivää, mitä hittoa. Mä en usko, että autojen fysiikat toimii noin. Okei, nyt sä kävelet taas. Näet unta tai jotain. Anyway, mä en jaksa kahtoa enää tota. Okei, mitäs täällä? Älä sano, että meillä on kellari. Ei oikein. Takapiha. Jumaa, mikä piha. Ei, hemmetti. Hyvä etupiha siinä. Ja täällä on uima-allasta. Voidaanko me uida? No totta kai me voidaan vähän käydä. Pitäis mennä syömään, niin meikä menee uimaan vaatteet päällä takapihalle. Okei, laitetaan tähän ovi kiinni. Voinko sinä lukita? Ei. Mä säikähän, että se avautui itsestään, mutta kun F-stäkin toimii ovien avaus, ja sieltä jotenkin ottaa vahingossa sen siitä sitten. Okei, ehkä meidän kannattaisi ottaa sen lasagnen sieltä jääkaapista. Tuollahan tuo. Onko mä ottaa mitään näistä muistuttaa? En voi. Nope. Jee, heitä. Minkäs mä heitän tän? Okei, uuni. Cool. Nyt me voidaan mennä varmaan kahtomaan vähän leffaa sillä välillä. Toi kuulosti jolta horror build up soundilta hetken aikaa. Hyi samperi. Okei. Istutahan alas ja katsotaan vähän telekkiä. Ruoka on valmis. Alright. Nice and hot. Kysin kahto telkkariin samalla kun söin. Eli mä menen varmaan vaan istumaan. Mä yritin pistää tää ruokaa lautaselle, mutta... tää tyyppi ei tykkää lautasista. Mennä sohvalle. Niinku tähän... Ei sohvalle, kun pikku... No ei mennä. Okei, onko mä... Nyt mä voin zoomaa. Miksi? Mä en pidä siitä. Haluatko sä syödä? Haluaisit sä syödä? Kun niin, while watching TV, ja TV ei ollut päällä. Nyt sä syöt vai mitä? Vai? Mä varmaan voidaan zoomata sen takia, että mä nähdään toi telkkari paremmin. Miks mä olin näkevinäni niin jonkun jalan tuolla? Ai mä voin syödä tätä. Ho-ho-ho-ho-ho! Mä sain legit kylmiä väreitä joka puolelle just. Siellä käveli joku. Se meni ylös. Nyt mä pysytän tällä alhaalla, okei? Mä katson sinne. Mä oon yksin kotona. Mä olen yksin kotona. Täällä ei pitäisi olla ketään muita. Onko tässä sama vaan? On. Okei, okay, cool. Mä olin jo väsyn. Oh, no. Me ei päästä. Jotain tuli. Mutta huomenna Jessican luokse. Tää ovi on auki. Joku meni ylös. Muistit, mun piti tehdä mun kotiläksyt loppuun. Täällä on joku äijä, etkö sä tiedä? Oh, no. Eikö mä tuon oven auki? Jätin oven auki. Sori Miles, pitää nähdä sut huomenna. Älä unohda kemiaa kuitenkaan. Chillaa jätkä, kaikki hyvin. Mä varmaan menen sen jälkeen nukkumaan. Älä mene nukkumaan. Sun talossas on joku.
Okei. Okay. Hitto, tää näyttää varmaan siltä, että mä nyt esitän, että mua pelottaa. Ei mua pelottaa oikeesti, tää ei ollut auki vai oliks tää auki, mä en tiedä. Tällä ei oo ketään. Oh. Joku... Täällä on joku täällä sisällä. Tämä meidän pelihahmo on niin tyhmä, että se ei tiedä. Me nähtiin, että siellä oli takaa ovi auki. Joku käveli ylös. Joo, no niin, teen ne läksyt nyt. Mä vaikka sängyn alle piiloon. 2038 aamulla. Okei, hei, päiväsaika. Kaikki hyvin. Päivävalossa ikinä ei kukaan kuole. Oh god, no tottakai myrskykeli, no niin, nyt me kuollaan. Heiltä 2 viestiä. Sä varmaan luulet, että meillä on ne kaverit mukana, mutta älkää valvo liian pitkään. Toivottavasti mä en kuule tällä kertaa neiti Paulalta. Eli varmaan joku kemian opettaja. Eli mitä meidän nyt piti tehdä? Nukkumaan mennä. Joo, mennään vaan nukkumaan. Joo, se on tosi hyvä idea. Täällä on joku talossa ja me mennään nukkumaan. Yes. 1.16 am. What the fuck is happening? Mulla on keskellä yötä. Täällä kuuluu pelottava musa. Okei. Okay. Man up. Nyt menee. Vettä. Eli juoksetpa alas. Ihan sama, ei kiinnosta. Vettä. Se vitussa on lasi. Ei. Come on. Vettä! Okei. No niin, juossa. Okei, toi on vaan ikkuna. Et kuulosta 14-vuotiailta, sanotaanko sen verran. You good, bro? En tiedä, voiko tätä pulloa oikeesti juo kokonaan. Pullo on vettä ja mä en pelkää käyttää sitä. Low. Mä en jättänyt... Jätinkö mä tän päälle? Mä en jättänyt tätä päälle. En jättänyt. Miks tää on päällä? Mikä toi ääni oli? Eli mä vaan heräsin hakemaan vettä, eli miksi mä nukkumaan? Joo, mä menen nukkumaan. Älä kato taaksesi. Pistikö mä tän kiinni? Kyllä mä nyt sen pistin kiinni. Avaa se. Noniin, joo, se kiinni siitä noin. Äiti, yksi kuva. Miles? Kuka tuolla ovella on? Oot sä siellä? Pääsikö me nukkumaan? Hide! Joo! Okei, mä en voinut mennä piiloon. Tai mä pystyn ole piilossa, mutta se ei auttanut mitenkään. Mitä mun pitäisi selittää? Mitä ei tapahtunut? Joten... Maa, äiti! Missä sä saat ton kuvan? Paula lähetti sen mulle. Sano, että joku kattelee ikkunasta. Me soitetaan poliiseille. Lukitkaa jokainen ovi, menkää piilohuoneeseemme. Älkää avatko ove ihan sama, mitä tapahtuu. Tää vittua se... Kahto suoraan mua päin, kun mä katsoin ikkunasta, joo. Mun sydän skippas biitin. Meikälle kyllä nyt riittyy. Mä menen piiloon sängyn alle. Tälle mulla ei oo hätää. Ollenkaan. No. Hei. Ikkuna meni just rikki. Sä rikoit ikkunassa soitat ovikelloa. Mä en usko tohon. Toi on skämmi se ottama portaikos. Shut the fuck up. Kuuletko sen, että se on Paula ovella? Et ole niin pahoillaan. Kaikki tulee ole ok. Ei tuu. Mä enkä piiloutuu. Mä... Mua ei löydetä täältä enää ikinä.
Mulla on vettä, niin mulla ei mitään hätää mennä tänne. You know? Kuhan mä en vain avasta. Joo, mä en tiedä mitä tehdä. Fuck it. Okei, mennään sitten. Mä äsken uskaltanut, kun kaikki... Jep. Miks täällä on kaksi tyyppiä? Juo sitä vettä. Mitä mun pitäis tehdä tässä? Mitä mun on tarkoitus tehdä? Joku pimpottelee tuolla. Se on se Paula. Mä tiedän jo. Mut tossa on joku random hebo. Kyllä! Piiloon nyt! Poliisit tuli! Apua. Mä selviydyin! Let's go! Help me! Se oli Paula ovella. Ja se peli meni kiinni. Okei. Me onnistuttiin selviytymään. Tää on ihan hiton kriivi peli. Mut me selviydyttiin. Me ei kuoltu. Mut nyt mua mielen kiinnostaa, koska nyt kun mä oon pelannut tän läpi kerran. Niin tossa lopussa se oli Paula siellä ovella. Niin mua on mietitytty, että mitä olisi käynyt, jos ennen kuin poliisit tulee, mä oisin mennyt tonne ovelle. Pääsenkö mä, kun tässä seisoo se joku kriipi jätkä. Pääsenköhän mä tänne. No Paula ovella. Nyt käyn kahtomassa, me luultavasti kuolla ja mä tuun luultavasti säikähtämään. Mä en luultavasti huuda, koska mä en yleensä huuda, vaikka mä säikähän, vaan mä säpsähän. Ja sisäisesti huudan, you know? Joo. Huudin sittenkin. Mun ensimmäinen reaktio, legit, oli tehdä niin, että mä huusin hetken, pääsin syömään mun kättä. Hyi että oli hyvä kauhupeli, sanotaanko tälleen. Mä en oo pelannut pitkään aikaan tämmösiä kauhupelejä taas. Enemmän just sanotaan Bigfoot, Phasmophobia, että kierros kerrallaan ja tehdään jotain juttua uudelleen ja silleen. Sitten tämmöset niinku yksin pelit, mikä pelataan kerran läpi ja se on siinä. Näissä on jotain hyvää myös kyllä. Et ei mulla tässä muuta. Tosi hyvä kauhupeli. Ja pistäkää ihmisen tykkäystä, jos haluatte nähdä mun Fears to Fathom Chapter 2 läpipeluun, koska mä meinaan ostaa sen pelin kyllä ja pelata joskus myös. Joo, eipä mulla tässä enää mitään muuta. Kiitti kun katsoit tämän videon, muistakaa tykätä videosta ja tilata kanava. Oli Hyrö täällä, näin ensi videossa. Moro!